No niin, taas on alkanut tämä kausi. Ja tää karvaa lähtee. Se tykkää, kun se tää kammata. Joo. Tämä on hirveätä, tämä karvaa lähtee. Joo. Tuli tämä paski vuoden aika taas. Höpsykellä lähtee karva niin mahdottomasti. Joo. Pidä sinut pessäkin. On ollut muuten Jorma-Liisalla töitä. Petikin tuli puhdistettua se ihan mustana karvasta. Joo joo, oota vähän sen. Joo. Mutta kun jatketaan, kaulitaan ja käännetään. Heippa.